Ystävät, katselijat ja kuulijat, Stalin oli punisti, siis punisti. Mikä se tällainen sana on? No, kun näillä erilaisia nistejä, ne on nyt muodikkaita ja ismit ja muut. Et mihin tämä Stalini sitten oikein sijoittaa? Oliko hän äärioikeistolainen? Varmaan, jos hän oli, kun tappoi 6 miljoonaa ukrainalaista, niin ehkä hän oli äärioikeistolainen sitten. Ei hän nyt äärivasemmistolainen voi 6 miljoonaa ukrainalaista tappaa. Vai voisiko sittenkin? Kyllä vaan voi. Tämä Stalinin oppi hän perustui marksilaisuuteen ja sen seurauksena Marksin oppien kun jälkiä seuraa, niin yli 100 miljoonaa ihmistä menetti henkensä. Tietolähde, kommunismin musta kirja, 700-sivuinen teos. Ja kaikissa näissä maissa, missä oli punainen aate, niin vaalit oli kielletty, vapaat maalit, ja silti ne käyttävät sanaa kansandemokratia, kun olisi pitänyt käyttää kansandiktatuuri. Siis kyllä kommunismi oli, ellei nyt keskiajan vainoja oteta huomioon, niin kaikkein suurin tuhoja tässä maailmassa oli lukumääräisesti kommunismiin. Tuollahan Kambodžassa tapettiin 2,5 miljoonaa ihmistä, ja Kiinassa tapettiin ja Pohjois-Koreassa. Joka puolella, missä on kommunistinen komento ollut, niin siellä on veri virrannut. Koska kommunismi ei salli mitään kritiikkiä, niin se johtaa aina siihen verenvuodatukseen, ja nyt kun nämä nyt sitten kommunismi enää ei saa Kremlistä vaalivetoapua pyydettyä ennen vaaleja, mitään telakätynääntä ja fasismia tilattu Moskovasta, niin nyt se tilataan nyt sitten muualta, tämä fasismin vaara, ja sen tilalle on tullut pakolaisvastaisuus aina ennen vaaleja. Jos joku on eri mieltä, niin se on heti sitten pakolaisvastainen. Ennen se oli neuvostovastainen, mutta kun kommunismi alkoi mennä konkkaan, niin tarvittiin äkkiä ja toinen ismi tilalle, että karvat turkit toisinpäin päälle ja sama taktiikka. Näissä taistolaisopit menevät hyvin perille jo ensimmäisessä ja toisessa ja kolmannessa sukupolvessa, kohta jo neljännessäkin, että taistolaiset opit on hyvin mennyt perille, muun muassa lehdistössä, yliopistoissa ja koululaitoksessa, otetaan marksilainen kasvatus, missä aivo pestään ilmasto-opilla, Pride-päiville ja milloin milläkin. Se kuuluu marksilaisuuteenhan, tämä kuuluu, se marksihan oli näin, ja sitten kansa pitää väkisin sekoittaa. Kyllä tämä marksilaisuus, kyllä se kävi ihmiskunnalle tosi kalliiksi ja verta vuosi paljon. Mutta mikä sen Stalinin nimeksi sitten laitetaan? Laitetaanko natsi vai punisti? Kumpi nimi sopii Stalinille? Kun ei tällä Stalinille löydy nimeä ollenkaan millään. Se on ihmeellistä, ja sitten näitä elokuviakaan ei näytetä lainkaan oikeastaan Stalinin pakkotyöleireistä. Muun muassa Vienan kanavan työmaa oli se hirvittävä. Siellä tapettiin 200 000 ihmistä pakkotyöllä. Ja viimeiset eloon jääneet heitettiin elävänä betonimyllyyn ja muurattiin sinne seinämiin sitten betonin ja kiven sekaan. Siis ihmiset heitettiin elävänä siis betonimyllyyn. Ja sitten niistä tehtiin valuseosta. Ja se on vielä tänä päivänä niissä seinämissä. Tällainen se oli se ihanuus, tämä
maailmanparannus oppi. Ja nykypäivänä se on muuttanut vaan väriään vähän. Se on väritetty uudelleen, jotta jäljet peittyisi, veriset jäljet.